No moro! Tämä olisi tämmöinen sähkötekniikan oppitunti ja aiheena teholähteet sekä niiden kytkennät. No tämän kappaleen tässä alussa on tämmöistä yleistä asiaa sitten näistä ja tämmöistä pikku termistöä, mitä tässä nyt sitten on. Että sähkölähde, teholähde, virtalähde, jännitelähde, niin periaatteessa on sitten sama asia kaikki. Että jos on joku kytkentä jossakin, joku semmoinen tesä, tuossa on joku vastus, tuossa on joku R1, sitten tässä on R2, tässä näin, ja mitään ei tapahdu ilman, että sinne tuodaan joku jännite. Että se olisi niin kuin tässä, niin kuin tämä näin, toi tossa. Ja tässä on plussa, tässä on miinus, ja jos siellä on joku jännite U, niin sitten siellä sähkövirta sitten kulkee. Sitten siellä koulumaailmassa niitä on olemassa tosi moneen lähtöön, tosi monen näköisiä ja kokoisia, mutta pääosin ne on sellaisia, että mistä saa niin kuin 0–30 volttiin tai 0–28 tai 25 volttia on näin siellä. Ja sitten siellä, että myöskin näin, että joku patteri, joku akku, generaattori, nekin periaatteessa on sitten sähkölähteitä, toimii vähän eri tavalla, mutta lopputulos on kuitenkin ihan sama. Että jos tähän kytkisi jonkun auton akun tai jonkun patterin, niin virtaa kulkee tosta. Että tilanne on ihan sama. Että se virta, mikä tässä sitten kulkisi näin, niin se on ihan samanlaista. Että oli tässä joku verkkovirtaan kytketty jännitelähde, tai joku patteri tai akku tai joku vaan. Niin lopputulos on aina ihan sama. Sitten tässä on muutama tämmöinen vielä termi tässä näin, että jossakin on asia, että energia muuttaa muotoaan, niin vaikka semmoinen kuin kemiallinen energia tuossa, niin se perus semmoiset patterit, paristot niin kuin toimii niin kuin sillä asialla tuossa, ja mekaaninen energia, generaattori, niin saa sitten sen pyörimisenergiansa vaikkapa jostakin tuulesta tai vedestä on näin siellä. Sitten tuossa, että aurinkopaneelit on näin siellä, niin sitten muuttuu se energia muuttuu sähköenergiaksi, ja sitten siellä taas laitetaan tämmöiseen virtapiiriin näin siellä menemään se, niin lopputulos sittenkin siinäkin on aivan sama. No sitten tässä on tämmöinen kuva, ja just tämä malli niin on käytössä ehkä ammattikoulumaailmassa siellä niin kuin näin, niin tästä nähdään semmoinen homma, että jos tuohon katsoo tarkkaan näin tähän kohtaan täällä, tuohon kohtaan tässä, niin siinä näkyy tuommoinen 14 volttia, ja siinä on tämmöinen merkki, siinä on 14, ja tämmöinen merkki, niin niin tästä saa silloin ulos vaihtojännitettä, 14 volttia olisi tossa. Ja niitä saa myös tästä johonkin toiseen virtapiiriin, ja vielä saa semmoista kuin 7 volttia, sitten on näin tossa. Ja sitten tässä on tämä, mikä toi tossa on, niin tästä ei ehkä hirveän hyvin näy, mutta tämä on semmoinen pieni nasta, mikä tosta tulisi niinku ulos. 1 ampeeri antaa vinkkiä meille mihin. Se on vähän niin kuin semmoinen automaattisulake, että jos nyt sitten tulisi semmoinen tilanne, että tästä tulisi, joku laittaisi virheellisesti tästä johdon tähän, niin tulisi oikosulku, niin ehkä jonkun sekunnin tai viimeistään 2 sekunnin päästä tästä naksahtaa ulos semmoinen niin kuin tappi. Dong. Näin. Niin sitten siellä sulake paloi tossa. Ja sitten tuossa lukee näin tällä alla, että max 14 wattia olisi tossa. Ja samaten tuolla on näin. Koska P on U kertaa I. P on U kertaa I. Niin tulee sitten sama tossa 14 wattia. Eli periaatteessa tästäkin voisi laittaa näin, että mä kumitan nyt pois ton homman näin, niin että jos tähän laittaisi sitten näin, että tosta laittaisi tähän näin ja joku vastus tossa, joku toinen vastus näin, tosta sitten tänne, täällä on R1 ja täällä on R2 on näin, niin sitten tossa, jos siinä menee vaikkapa tonne päin menee sitten virtaa, no joo,
Tässä on vaihtovirrasta kysymys, se sitten vaihtaa suuntaa jatkuvasti, mutta idea on tämä. Menee vaikka 0,8 amperia tuolla. Homma toimii. On näin. No, sitten tässä on tämmöinen toinen. Ja tämä on tämmöinen, puhutaan semmoinen kuin maskotti. Niin se on vaan tämä merkki. Tuossa lukee maskot. Niin tämä on semmoinen, että tämä on tehty Norjassa nimittäin tämä tuote. Eipä tehdä enää. Mä luulen, että tässä Pohjoismaissa tai ylipäänsä tässä Pohjois-Euroopassa ei tehdä juurikaan enää tämmöistä elektroniikkaa siellä, mutta jos tämmöinen jossakin on, se toimii, niin se on niin kuin ikuinen. Ei tämmöinen mitenkään hajoa. No, sitten tämä on tämmöinen analoginen, eli täällä on viisari, tuossa näkyy näin tuolla, 5, 10, 15, menee 30 volttiin tuossa, on näin. Sitten pystytään saattamaan tuosta päälle, olisi näin, ja range, niin että onko se sitten niin kuin 30 vai 15 volttia, niin kuin täällä se maksimijuttu on tuossa. Ja että näyttääkö tämä mittari tässä jännitteen vai virran, olisi näin. No, sitten tämäkin tässä on oikosulkusuojattu, eli jos tästä tulisi näin, että taas jos vetäisi tuosta piuha nyt suoraan tuohon, niin ei tapahdu mitään, ei mikään niin räjähdä. Tämä tunnistaa sen ja laittaa jännitteen pois niin kauan, kunnes se niin kuin lähtee pois tuosta se itse oikkari, olisi näin. Ja sen muuta huomaa jostakin asiasta tässä, että tämä on hieman vanhempi laite. Ja tässä on tämmöinen 220 volttia, on näin tuolla. No joo, mä en tarkkaan tiedä, että onko se myös muissa maissa nostettu. Se nimittäin joskus kävi näin, että 220 volttia oli joskus Suomessa pistoresijännite, mutta se nostettiin sitten 230 volttiin. Ja en jaksa googlettaa sitä, mutta mä heitän semmoisen, että se muuttuisi 90 tai 91, 92, joku semmoinen siinä. Vähän reilu 30 vuotta sitten, on näin. No, sitten se tämmöinen tuolla, mikä tämä niissä on, niissä on tämmöinen monissa, tämmöinen juttu täällä. Tämä on semmoinen kuin virran rajoitin juttu. Nimittäin se on semmoinen, että jos tämä näin olisi täällä, niin kuin täällä ihan minimiasennossa, niin silloin tämä antaa virtapiiriin ainoastaan noin 30 amperia virtaa. 30 milliamperia virtaa, on näin. Ja siinä on semmoinen niin kuin, ehkä pikku hämäyksen paikka, että silloin se jännite, mikä sinne virtapiiriin sitten tulee, ei ole se, mikä tässä lukee. Että se myös rajoittaa sitä jännitettä, jotta tämä rajoittuu tähän arvoon, mikä siellä sitten on. Eli periaatteessa mulla on ollut semmoinen niin kuin tapana, kun joskus tällä on tehnyt, tällä laitteella on tehnyt niitä mittauksia joskus tuolla, niin laittaa tämän vaan tänne niin kuin maksimiasentoon. Niin se on ehkä toisaalta hieman niin kuin väärin ajateltu. Että jos niin kuin tekee että jos tekee mittauksia, joku äärimmäisen herkkä joku laite, tässä on taas tämä R1, R2 juttu, mikä tässä nyt sitten on tuossa miinus, plussa, menee näin täällä. Niin jos tässä on joku laite täällä näin, laite X on tuossa, tässä on etuvastus R, niin jos nyt sitten tämä tässä näin, tämä ei pysty käsittelemään virtaa, kun nyt sitten vaikkapa nyt 0,5 amperia tai joku 0,2 amperia, ja laittaa tämän surutta 2 amperiin ja tuosta hanat kaakkoon, niin tämä sanoo silloin box. Näin. Ja kyllä niin kuin siinä niin kuin semmoinen pointti sitten on. Mutta jos nyt sitten siellä koulumaailmassa tehdään jossakin siellä luokassa, niin kuin tehdään vaikka jotakin tämmöistä, että R1 ja R2 ja R3, vaikkapa sarjakytkennän mittauksia, niin niin sillä ei ole sillä väliä, että onko tämä nyt sitten tuolla vai täällä, mutta niin, jos laittaa sen tähän ihan minimiasentoon, niin välttämättä ei tule semmoisia arvoja, mitä pitäisi tulla. Okei. Semmoinen pointti tästä asiasta. No mä jatkan vielä, että mulla on tästä tahallaan tämmöinen vanhempi kuva tässä näissä tämmöistä, näin tuolla. Niitäkin tulee vastaan tuolla jossakin niin kuin näin. Mutta tämän päivän semmoiset, niin tässä on digitaalinäyttö siellä
pystyy katsoa sen 0,1 tai 0,01 voltin tarkkuudella sen jännitteen siellä. Nimittäin se, että mulla on siellä videokanavalla semmoisia videoita, missä mä teen just näitä sarjakytkentää, rinnankytkentää, mittailan virtaa jostakin yhdestä vastuksesta tai lampusta semmosia, niin mulla on siinä käytössä semmoinen nykyaikainen, ja voitte katsoa sen sieltä. Että semmoinen. Noin, sitten tässä kirjan tässä uusimmassa versiossa on tehtäviä, voit tehdä tekoälyn kanssa, eli tossa voit pistää tekoälyyn vähän kysymyksiä, haastavia, siellä näin, että minkälaisia jännittelähteitä löytyy markkinoilta sitten näin, ja sitten tässä, että jotakin valmistajia, että onko tämä maskotti vielä olemassa, se voi olla, mutta mahtaako sen tehdä sitten mitään, en tiedä itsekään. Sitten tämmöisiä kysymyksiä, että onko tämä enemmän vai vähemmän kuin tommonen. Voitte sitten tutkia sitten siinä tekoälyn kanssa tämmöisiä asioita. Eteenpäin sanoo mummo lumes. No sitten tässä taas tämmöistä tavallista asiaa, tämmöistä helpompaa juttua, eli paristo tai patteri, nyt tässä sitten kansankielellä. Ja tästäkin oli jo jossakin puhetta, jossakin videoissa täällä, että tämä nimenomainen tässä, niin on semmoinen kuin AA-patteri. AA on näin. Niin kuin tämäkin, toi ja tämä täällä, näin. Mutta sitten toi ja toi tässä on 3A paristo, näin. Molemmat on käytössä taskulampuissa, kaukosäätimissä, pienissä tarraprinttereissä, mitä ikinä onkaan. Sitten toi ja tämä nappipatteri, se on semmoinen kuin LR44. On käytössä jossakin pikkulämpömittareissa tai jossakin vastaavissa kädessä pidettävissä taskulaskimet. Näin. Sitten tossa näin 9 voltin patteri on näin. Nyt tästä suoralta istumalta en muista sen tämmöistä mallinimeä tällä. Varmaan se syynä, koska ei ole oikeastaan mitään muuta kuin tämä perus 9 voltin patteri siellä. Pallovarattimet on ehkä se yleisin käyttö ja monet muut. Ja se oli näin, ehkä hieman hämävästi. 9 voltin patterissa se pienempi napa tässä. Kooltaan pienempi. Tämä on plussa, tämä on miinus. Okei. No, sitten tämmöistä perusasiaa tässä, että ne käyttökohteet oli tossa. Sitten näin, että siellä on kemiallinen reaktio tuossa sitten näin. Ja sieltä syntyi se meidän sähköverta sitten tuohon laitteeseen, mikä on siellä käytössä. Ja se, mikä siinä tosiasia on, että siellä on olemassa semmoinen asia, kun siis jos on tämmöinen ladattava tämmöinen näin, niin kuin tämmöinenkin tuossa, niin kuin ei ladattava, niin on tämmöinen juttu kuin milliamperi tunti. Niin se on se, että miten paljon sinne niin kuin menee energiaa tai varausta on toinen juttu, sanotaan niin kuin näin siellä. Että se ei ole mikään loputon tämmöinen energialähde. Että porukkaa ostaa sitten tuolta hyvissä mieli jostakin nimeltä mainitsematon nettikauppa kaukomailta, niin tämmöinen AA-patteri, akkupatteri, niin siellä on vaikka semmoinen 20 000 milliamperituntia. Ei todellakaan ole. Ei semmoista ikinä mene tämmöiseen. Ei se ole mahdollista. Tai vastaava 15 000 milliamperituntia tämmöisen pienempään 3A. Ei todellakaan ole. Että se on tämmöinen homma. Että kannattaa suosia tämmöisiä nyt sitten vaikkapa näiltä mailta, kuten verkkokauppa tai kauppa menette hakemaan sieltä, jos jonnekin tarvitaan niitä. No, tosiaan asia oli se, että kaikissa näissä on plus- ja miinusnapa. Tämä on plussa, missä on se pikku tappi, ja suoraosuus täällä on sitten se miinusnapa, on näin. Ja tässä nähdään muuten näin, että nyt tämä on toisin päin kuin toi. Tämä on muuten miinus, ja toi on plussa, näin tässä. Tekstiä on näin. No, sehän myös lukee siinä. Näissä kaikissa lukee se homma. Okei. Sitten tossa, että jos on akku,
niin niitä voi sitten latailla totta kai uudelleen. Ei loputtomia kertoja. Niissä on joku semmoinen käyttökertamäärä, vaikkapa 1000 tai joku tämmöinen, mikä siellä onkaan. Mutta se mikä on totta, että tämä akkutekniikka, mikä tässä maailmassa tällä hetkellä on tosi kuuma juttu, kehittyy, siellä jatkuvasti kehittyy näin, niin siellä sitten on tutkimuksen tuloksena on monia erilaisia akkuja sitten näin markkinoilla. Vaikkapa näiden lyijyakku on näin tuolla auton akku, siellä painaa paljon saa myöskin sitten siinä virtaa ulos, jos tarvitaan. Sitten on nikkeli-kadmium, eli nikadiakku, puhutaan semmosesta, tai nimhi, tuossa litium-ioni, ehkäpä tämä on sitten se, mikä käytetään tuolla jossakin täällä työkalujen siellä, joku tämmönen Makita tai Devaltti tai Milvauke, joku akku, niin kyllä ne noit litium-ionin akkuja, niissä kaikki sitten on siellä, on 18 volttista näin, tai 36 volttista, tai 40 volttista on siellä olemassa näitä. Mutta ehkäpä se on näin, että niin, no ei pelkästään autojen akut, vaan näin, että joku tämmöinen akku, mikä siellä on, niin, vaikka joku tämmöinen tavallinen akkuporakone, niin vaikka semmoinen kuin 2 amperituntia, mikä siellä sitten on, niin on semmoinen, sanotaan näin, että semmoisen isomman tulitikkuaskin kokoinen, semmoisen takkatikkujen kokoinen, niin kuin näin siellä. Voitte katsoa semmoisen jostain Googlesta. Ja niitä on olemassa sitten varmaan semmoiseen kuin 6 amperituntiin asti on niin kuin näin. Että tähän menee sitten 3-kertainen määrä energiaa kuin tämmöiseen pieneen näin siellä. No sitten tässä kohtaa joku voi sanoa, että kyllä niitä on enemmänkin siellä. No varmasti löytyy johon 20 amperituntia niitä akkuja, mutta ongelmaksi tulee se, että jos se on kädessä pidettävä kone, joku akkuporakone tai joku muu, niin ne alkaa painamaan. Tämäkin painaa jo varmaan semmoinen, mitä mä nyt heitän, ainakin puoli kiloa, 750 grammaa. Niin, että jos vaikka pitää siinä koko päivän porailla vaikka ylöspäin näin tuolla, niin kyllä se vähän voi alkaa siinä painamaan sitten näin siinä se homma. No joo. Ja sitten joku valmistaja tekee sitten 40-volttisia akkuja, sitten se on taas siellä, että 2 vaikka 10 amperituntia on siellä se homma. No joo. Mutta sitten tuossa henkilöautojen akut, se perinteinen akku. Tänä päivänä siellä joku tämmöinen uusi auto, niin siellä on olemassa niitä jännitteitä tosi paljon erilaisia. Mutta se perinteinen, konepelti auki, siellä on akku jossakin siinä lähellä, 12 volttia jännite, niin vaikkapa 60 amperituntia. Tai joku pienempi 45 tai 70 on tämmöinen näin siellä. Niin tossa tämä näin. Tämä oli vähän sama juttu kuin se milliamperitunti. Eli mahhi on se väärä sana. Joku sanoi sillä ei ole milliamperitunti, vaan tässä, tämä oli näin, amperitunti. Amperi kertaa tunti, niin tämmöinen 6 amperituntia. Se tarkoittaa, huomatkaa, karkeasti ottaen, että pystyy sitten 1 ampeeri virtaa, tai 1 ampeeri, ja pystyy sitten siinä 60 tuntia käyttämään sitä akkua. Ja sehän on loppujen lopuksi se on näin, että jos se on 1 ampeeri, vaikka nyt siinä 40 tuntia olisi näin, sitten se rupeaa vähenemään se jännite siellä navoissa, että se loppujen lopuksi hiipuu pikkuhiljaa nollaan. Mutta se on tämmöinen niin kuin karkea arvo, tämä juttu, mikä sitten siinä on. Ja toisaalta, jos tämä olisi 2 ampeeria, tämä muuttuu sitten 30 tunniksi ja niin poispäin. Ja olen tässä kirjoittanut, että se varaus ei lopu kuin seinään, vaan siinä vaan hiipuu niin kuin näin tuolla. Okei. Mutta tosiasia on se, että taas tämmöinen homma, että jos sulla on siis henkilöauto, polttomoottorihenkilöauto, niin pistää auto käyntiin siinä, niin siinä sitten tapahtuu tuttu ilmiö, että ne valot siinä vilahtelee siinä, kun moottori käynnistyy sitten siinä, kun tuohon starttimoottoriin menee, sitten virtaa siinä joku 100 amperia tai 200 amperia. Siinä niin kuin vähän aikaa on näin. Kyllä. Ja taas tämmöinen tuttu asia,
että akkujen lataus nyt sitten löi autoakku tuolla, että jos lataa, syntyy vetyä, pitää olla sitten sellainen tila, mikä on tuuletettu, että voi tulla sitten räjähdys jossakin sopivassa tilanteessa. Noin, ja tässä onkin tässä on Makita-akku tuolla, näin 4 amperituntia akku tossa, ja ehkäpä se on näin, että tämä olisi tästä joku vähän yli 10 senttiä tänne, joku 5-6 senttiä näin. Ja tuossa perusauton akku tuossa kahva ylös, painaa paljon, jännite on pieni, mutta painaa paljon, tippuu varpaille, sattuu, on näin. Mutta kyllähän se on näin, että vaikka tämän jännite tässä on 12 volttia, niin ei se ole niin kuin vaarallinen. Siis se, että joku ottaisi tästä niin sähköiskun, ei se, ole niin kuin, se ei ole niin kuin periaatteessa sillä tavalla, vaan tämä on 2 tavalla niin kuin vaarallinen. Ottaa tosta kiinni ja tiputtaa varpaille, se on yksi. Siinä menee kyllä varpaat sitten hajalle. Toinen juttu on se, että jos sulla on joku kiintoavain tai joku rautaviivotin, joku vaan, akku on täyteen ladattu, se tippuu tähän päälle, näin tuolla. Kiintoavain, joku rautakappale tossa, niin tulee suoraan oikosulku plussasta miinukseen näin, tosta näin. Ja jos käy vielä semmonen niin kuin ikävä tuuri, että se nyt sitten jää tähän näin, se jää tuohon makaamaan näin, se hitsautuu kiinni tässä, niin voi tulla sitten tosi paljon niin kuin tuhoaikaiseksi tässä siinä. Se palaa poikki se kiintoavain, koska joku tämmöinen näin, että ihan uusi auton akku, näin, niin sieltä tulee ihan hirvittävät virrat, ihan vähän aikaa. Se purka kaiken tuossa pihalle, niin voi sitten syntyä siinä sähköpalo, ja muut tuhoaikaiseksi tulee sitten siinä. Ja periaatteessa tässäkin näin, että tämä on litium-ioniakku, niin, jos tämmöinen syttyy palaamaan täällä, niin se saa sen tarvittavan hapen siitä itse palamisprosessistaan täällä, näin, niin sitten niin se on myös sille vaarallinen. Ja nyt sitten kaikkien näiden akkujen, niin kuin tämäkin täällä, siellä on jossakin se plussa- ja miinusnavat näin. No, näissä malleissa, että jos tässä pystyisi kääntämään sen näin, niin se itse akkukone on niin kuin näin, että se on niin kuin tänne päin se pyörivä juttu täällä, niin on semmoiset metalliliuskat, mitkä menis niin kuin tosta ja tästä sisälle. Ja se on semmoisen niin kuin varmaan joku millin kokoinen se itse niin kuin se kolominen, se menee se liuska siellä. Että sinnekin, niin kyllä sinne saa tungettua jonkun sähköjohdon pätkän tosta ja sitten tänne. Mutta sinne kyllä se itsestään kyllä ei niin kuin mene. Mutta jos on niin kuin tämmöinen, että nyt sitten tämmöinen käyttää vaikka tätä vasarana, että hakkaa täällä naulan jonnekin tuolla, niin ihan varmasti tulee tuhoaikaiseksi. Ja voi syttyä se homma siis palamaan näin, koska se naula menee sisälle ja ei niin kuin missään nimessä. Tai jos vaikka näin, että vetää se tämän yli jollakin trukin renkaalla, niin varmaan sitten tulee myös tuhoaikaiseksi. No joo, okei. Saarna ohi. Mutta tässä 4 amperituntia on näin, ja se on tämmöinen ehkä perusnyrkkisääntö, että tämmöinen yksi työkalu, ihan mikä vaan valmistaa nyt on näin, niin tämmöinen akku niin maksaa noin 100 sen, plus miinus on näin siellä. Alkuperäis siis tämmöinen valmistaja on näin. Ehkäpä tämmöinen tässä auton akku maksaa joku, no niitä on monen laatu ja monen hintaan, mutta sillä ehkä joku 50 ylöspäin sitten siellä on näin. No, kaikki tietää, että nyt sitten ne tämän päivän akkuteknologia kehittyy jatkuvasti, eli sähköautot on tullut siis jäädäkseen tänne, että niin siellä sitten louhitaan nyt sitten akkumateriaaleja siellä jossakin, ja sitten niin, eli saadaan sitten näin, että esimerkiksi 150 kWh energiaa sitten saadaan niin kuin sinne akkuihin. Ehkäpä tämä luku nyt sitten on nyt sitten tässä kirjanpainoksessa jo liian pieni. Esimerkkinä voi olla tuommoinen, se voi olla 300 tai se voi olla 100, joku tämmöinen. Ja sehän on näin, että jos nyt sitten saamme ostamaan nyt sitten jonkun sähköauton, meitä tuosta päivittäin ostamaan, siellä ostelette sähköautoja, niin siellä on semmoinen homma, että se perinteinen homma, miten monta litraa per 100 kilsaa nyt sitten joku kulutti, näin, niin se voi olla joku 5 tai 10.
Mutta sähköautossa on näin, että miten monta kilowattituntia se kulutti 100 kilsaa kohden. 100 kilsaa tuossa niin kuin näin. Sitten se homma toimii niin kuin näin siellä tuossa. Tämä on niin kuin sama asia periaatteessa. Energiaa kuluu 100 kilsaa kohden. On näin. Ja sitten tuossa, että nyt sitten kotiin asennettavat esimerkiksi latauspisteet tai latausasemat, niitä näkee tuolla joka paikassa nykyään näitä, että saadaan niin kuin siellä sitten niitä, että tällä hetkellä saa sitten siellä niitä satojen ampereiden verran. Ja yksi tämmöinen niihin sähköautoihin liittyvä semmoinen harhaluulo, mitä porukka ajattelee, että ostat jonkun hienon sähköauton siellä ja nyt sitten siellä se auton valmistaja mainostaa näin, että sitä pystyy lataamaan 200 ampeerin virralla. Okei. Ja sillä nyt sitten se koko akusta menee täyteen nyt sitten jossakin vaikkapa nyt, mä heitän nyt vaikka tämmöisen 45 minsaa, joku tämmöinen näin voi olla. Tämä on varmaan ihan totta, mutta ei siis kenelläkään ei ole tavallinen tallaaja, niin kellään ei ole mahiksia tämmöiseen virtamäärään kotona, koska se vaatii sen sähköliittymän kooksi ihan tolkuttoman, niin ei niitä niinku saa. Eli periaatteessa on näin, että sulla on siellä tavallisin, kun tehdään jonnekin omakotitalo. Tässä on sun talo, näin. Niin tuossa tulee sähköliittymä, tulee tuossa mittauskeskus näin täällä, niin tulee 3 kertaa 25 amperia on näin. Että sitten pystyy tuosta laskemaan sen ampeerit ja tehot, miten vaan siellä sitten saa ulos tavaraa. Niin kyllä tämmöistä on kaukana siinä. Puhumattakaan siitä, että sulla on tuossa sähköautopihalla jossakin niin kuin näin, niin sä lataat sitten siinä, sulla on tässä pistorasia, näin, vaihe ja 0, ja tuolla on mahdotukset, näin, niin lataat sitä tämmöisellä, niin sekin oli näin. Sitten siellä lukee 16 ampeeria. Sekään ei pidä tässä paikkansa. 16 ampeerin sulake voi olla tämän niin kuin suojana, mutta niin, jos nyt sitten kävisi näin, että joku vaan laite, ei mitään väliä mikä, joku 2-3 mokkamasteria tai vedenkeit laittaisi tuohon noin vaikka vuorokaudeksi päälle, niin aivan varmasti lämpeää, voi syttyä jopa palaamaan niin kuin näin. Ei tämmöiset tavalliset pistorasiat ole tehty sitä, että pystyisi jatkuvasti yötä päivää tämmöiselle virrasta lataamaan täällä 16 amperia, vaan se on rajoitettu. Se on semmoinen kuin 8 amperia tai 6 amperia on näin. Niin sen on joku tämmöinen komitea jossakin vaiheessa päättänyt. En tarkkaan tiedä, että ketä tai missä, mutta että tämmöisellä kuormalla, jos liitokset ovat kunnolliset, niin silloin se ei lämpeä niin, että mikään syttyisi. Välttämättä se on näin. Että kyllä tämmöinen, että on 8 amperia tai 200 amperia, kyllä se on ihan eri määrät tuossa. Pitää olla siinä sitten niin kuin jatkuvasti yötä illasta aamulla tai pistoraseen päässä. Mutta se mikä on näin, että kyllähän näihin, joku tämän talo täällä, että tulisi latausasema on tuossa niin kuin näin. Sitten siitä saa sen 11 kilowattia sitten pihalle siihen autoon jollakin tavalla. Mutta niissä on erilaiset ne liittimet ja erilaiset poikkipinta-alat kaapelissa. No, se on eri juttu. No niin, ja eteenpäin taas mennään. Noin, sitten tästä kumitellaan tämä pois. Noin. Ja tässä oli tämä sama juttu. Eli nämä ladattavat pikkupatterit tuossa, niin olivat sitten luokkaa 1500-3000 mAh. Niin kyllähän tämäkin tässä, niin kuin se maksimimäärä, niin kyllähän sekin varmaan tässä vuosien mittaan kehittyy. Mutta ei se tule koskaan olemaan mitään 20 000 mAh näissä pikkupattereissa. Ei se ole niin kuin mahdollista. No joo, nyt jos joku siellä kuulija katsoo 100 vuoden päästä videoa, niin no kyllä oli. No selvä juttu. 100 vuoden päästä sovitaan näin silloin on, mutta tänään ei ole. Kyllä. Sitten tämmöinen juttu, mikä monesti ehkä nyt sitten niin on niin kuin totta, mitä ei ehkä tarvita tai tuu mieleen, että ne, jos olisi ostanut joskus
hirveän kasan niitä ladattavia akkupattereita, niin ne on kyllä kalliita. Mutta sitten se, että kummonen kasa, joku tavallinen perhe tai porukka, niin tulee niitä pattereita, mikä viedään sinne keräysastiaan tonne jonnekin, serrijätteeseen. Ei serrijätteeseen, vaan patterin keräykseen. Jossain kaupoissa nykyään tämä kauppa, tai siellä on niin serrijäte tossa, ja loisteputkivaisemet tohon, ja patterit tänne, ja semmoista niin kuin näin. No joo, ne maksaa paljon. Noin, sitten päästään pikkuhiljaa itse asiaan. Eli meillä on tässä nyt sitten, tässä on nyt joku sähkölähde. Siis ehkäpä nyt sitten näin, että joku akku tai patteri, paristo, joku tämmöinen tässä olisi näin. Niin periaatteessa sielläkin on useampi asia niin kuin havaittavissa tai mitattavissa viimeistään sitten siellä, että kansalainen ainoastaan tietää sen, että tässä on plusnapa, tässä on miinusnapa, laittaa patteri kaukosäätimeen, that's it, homma niin kuin toimii. Mutta miten se sitten niin kuin alun alkajain toimii? Okei. Lähdetään liikkeelle tästä, niin meillä on siellä napajännite U. Se, mikä on mitattavissa sen patterin sieltä, niin kuin se fyysinen napa siellä. Plussa, tässä on plussa, täällä on miinus, plussa ja miinus, näin. Periaatteessa se olisi näin, että jos nämä olisi tässä toisinpäin, että täällä olisi miinus, täällä olisi plus, nämä tässä, mutta silläkään nyt sitten ei ole väliä, kunhan siellä vaan on joku plussa ja miinusnavat tossa. Ja se mikä siinä oli, että niissä on joku energiamäärä, mikä siellä on niin kuin, siis käytettävissä. Sinne on ladattu se jollakin tavalla. Niin jos sitä ei ole käytetty lainkaan, niin sieltä voi, sitten on tossa, täällä on mittari, vaikka tää näin, niin siellä on mitattavissa tossa plus ja miinus, vaikka 1,5 volttia, tai 4,5 tai 9, joku vaan on näin. Mutta jos sitten käy näin, että käydään läpi kohta nämä tässä, mutta jos tähän laittaa nyt sitten näin, että mä pistän täältä tuolta pistän näin tähän jonkun vastuksen, R, joku vaan silleen mitä väli mikä se on joku. Täällä on miinus, tuosta välistä pistää näin, noin, virtapiiri on suljettu, tässä menee virtaa näin läpi täällä, niin on eräs tosiasia, että jos tässä on joku kuormitus, virtaa menee tossa tänne päin, vaikkapa 0,2 ampeeria, niin silloin tämä napajännite ei ole enää sama, mikä se oli kuormittamattomana. Mä heitän vaikka tämmöisen, että jos tämä olisi ollut 1,5 voltin patteri, semmoinen uusi, pistää sinne semmoisen. Tämä nimittäin on aika kova virta semmoiseen pikkupatteriin, 1,5 voltin, niin se voisi tippua vaikka 1,2 tai jopa 1 volttiin, on niin kuin näin siellä. Se on niin kuin totta, on näin. Ja se johtuu siitä, kun se virta menee tänne, ja silloin tässä, tosta, tänne, on mitattavissa jännite, mikä jää tämän yli. No minne se niin kuin menee se, niin kuin se loppujännite? 1,5 oli, 1,5 volttia siellä niin kuin oli, ja se tippuu sitten vaikka, mä nyt heitän jonkun, 1,1 volttia, tai ykkönen, 1,1 volttia, niin se meni, niin se jää tämän yli, se on mitattavissa tästä yli täällä, on näin. Mutta, niin nyt tulee semmoinen tämmöinen ehkäpä asia, mikä monesti niin kuin hämää porukkaa, että jos sen patterin tästä ottaisi siis jos sen avaisi, ei siellä ole mitään eetä tai mitään vastuskomponenttia täällä. Tämä on R-sis, sisäinen resistanssi, niin se on olemassa alusta loppuun asti siellä koko materiaalissa. Se ei ole mikään yksittäinen komponentti. Se vähän niin kuin siellä on vakiona koko ajan mukana. Että se ei ole myöskään ikinä niin kuin nolla. Sen on pakko olla joku arvo, joku pienehkö luku, vaikkapa 0,2 ohmia tai 1 ohmi tai joku vaan tämmöinen pienehkö luku. Ja se, mikä tässä ei ole mikä näin, niin sekin on tämmöinen. Näennäisesti siellä on joku tämmöinen näin. Niin tämä on periaatteessa se
mikä siellä lähtökohtaisesti niin kuin on maksimiarvona, niin vakiona. Ilman kuormitusta ilman kuormitusta se oli 1,5 volttia näin, eli E. Tossa on 1,5 volttia, jos ei ollut kuormitusta. Mutta jos siinä on se kuormitus näin, niin se on se sama, totta kai. Mutta silloin tämä näin, U, silloin tässä pieneni, se meni 1,5 ja tässä mun esimerkkitapauksessa se meni sitten tuolla 1,1 volttia. Niin tämä menee sitten tuolla 1,1 volttia, on näin. Mutta sitten tuolla, eli tämä U, niin, eli jos sitä ei kuormiteta, niin U on E. Se itse sama lukema, 1,5 volttia, on näin. Niin tämä asia, niin kuin toi asia, ja tämä asia tässä hämää niin kuin porukka, että mikä tässä on oikein niin kysymys, että miksi se niin kuin muuttuu. Se on vaan niin kuin totta. Näin. Eli jos tämä olisi 0 ohmia, että tässä me suoraan menisi näin, niin joku akku tai patteri tai joku muu, niin sieltä tulisi loputon määrä niin kuin virtaa, niin ei ole niin kuin mahdollista. No, ole sinä se, ketä keksii semmoisen pariston, missä R-sis on 0 ja patentoisi se. Siinä on mahdollisuus rikastua ja paljon. No joo, taas kysymys on ikiliikkujasta, mikä ei ole mahdollista. Mutta mitä pienempi tämä R-sis tässä on, niin sen parempi se paristo sitten on, tai akku, antamaan virtaa sitten siellä ulos johonkin kohteeseen, mikä ikinä onkaan. Okay. No joo, vieläpä näin, että tuossa mä jatkan tämmöisen homman tässä kumitettu pois tuolta, niin että semmoista mittaria ei ole, yksittäistä mittaria, millä saisi mitattua niin kuin resistanssin tosta tänne, ei ole, vaan se tehdään epäsuoralla mittauksella. Tulee tässä ehkä seuraava sivu tai tässä hetken päästä tulee, että mistä siinä on sitten kysymys, että miten se pystyy sitten mittaamaan siinä. Ja siihen asiaan liittyy myöskin semmoinen juttu kuin oikosulkuvirta, tämä on yksi, ja sitten toi jännite tossa on näin. Jos joku nyt on katsonut niin videot siellä, niitä sähköasennuksia kun on tehty, niin mä olen mitannut siellä oikosulkuvirtaa, niin siinä on kyllä yhteys sillä asialla, totta kai, ja tämmöisen pikku patterin oikosulkuvirtaan on näin. Siinä on kyllä yhteys, mutta se on hieman erilainen asia, kun siinä on kysymys sitten muuntajista ja johdon pituudesta ja muuten, mutta näissä on se, että pystyy sitten niillä asioilla pystyy sitten mittaamaan sen lähdejännitteen, siis joku akku tai patteri, ja ton R-sis-asian tuolla, sen ohmimäärän, se pikku ohmin tuolla olisi näin. Sitten tuossa voit lähettää tekoälylle tämmöiset tehtävät tässä. Voitte sitten pohtia niitä siellä yhdessä. Koulukaverisi tekoäly. No sitten tässä pitää hieman paneutua tähän toi sisäisen resistanssiin. Tässä hieman niin kuin lisää niin kuin tässä, niin, kuten jo mainittu, että se on suhteellisen pieni ohmiluku. Joku 0,1 ohmia tai joku tämmöinen vaikkapa 3 ohmia on näin. Voi se olla enemmänkin, mutta mitä isompi se luku on, niin sitä niin kuin heikompi se on antamaan sitten virtaa ulos se itse teholähde, mikä sitten siellä on. Ja mitä pienempi se on, niin sen parempi se sitten on. Vaikkapa näin, että joku tämmöinen pikku nappiparisto siellä, se LR44 siellä, niin se on ehkä tämmöistä luokkaa. Jossakin autojen akuissa on tämmöistä, tai vielä pienempää, 0,01 ohmia olisi sitten siellä, olisi näin. Eli jos joku mittaisi ohmialueella, siis yleismittari,
yleismittari, laittaa sen jutun siinä, se valitsin homma, missä lukee ohmi, ja mittaa sillä patterin plus ja miinus, niin ei käy. Se voi rikkoa sen mittarin. Sillä asialla ei ole mitään tekemistä keskenään sillä tämän RSIS-mittauksella ja tuolla ohmialueella. Okei. Se on näin. Aivan. Tässä muuten vielä tämä asia. Tämä on voimassa siis niillä paristoilla ja akuilla, mutta joku säädettävä jännitelähde, semmoinen mitä siinä tämän tunnin alussa oli, mikä siis toimii 230 jännitteellä, niin, että jos niissä laittaa sitä kuormitusta enemmän, että sulla pistää lisää lamppuja, lisää vastuksia siellä, niin ne säätää sen jännitteen uudelleen aina siihen toivottuun tasoon. Se, mikä oltiin valittu, on niin kuin näin. Niin siinä sitten näin, että jos selvittää kuormituskokeella, joka selviää kohta myös mikä se on, niin se ei ole voimassa sitten niillä. Se on vaan sitten joku arvo, mikä siinä on. On näin. Okei, no palaamme taas tähän jännitelähteisiin. Ja yksi tämmöinen juttu on jännitelähteiden sarjakytkentä. Tuolta kynä esille, näin. Eli jos meillä oli sitten tässä kytkettynä niitä sarjaan, huomakkaa näin, tässä on ensimmäinen, toinen ja kolmas, niin täällä, niin sehän sitten ei mene näin, täällä on plussa, täällä on miinus, niin se pitää olla samanlainen. Eli miinusnapaan kytketään plussa, ja sama miinusnapaan plussa on näin. Eli jos näistä olisi yksi toisinpäin, niin sitten se ei ole enää voimassa tämä asia. Okei, jos ne on näin, niin on voimassa tämmöinen laskusääntö tai helppo laskusääntö, että ne lähdejännitteet siellä on laskettavissa yhteen. Tuolla. E1, E2, E3 menee tuolla tähän näin. Tuolla on joku E. Olisi näin. Ja kokonais R-sis on niiden osa sisäisen restanssien summa. On näin. Toi ja toi. Toi ja toi tänne olisi näin. Eli käytännössä kyllä kaikki laitteet siinä, missä on sitten enemmän kuin yksi joku paristo, niin sen idea on se, että se laite tarvitsee enemmän kuin 1,5 volttia jännitettä tuolla nostamassa jännitteen. No silloin kyllä kasvaa toisaalta myöskin sen resistanssi siellä, että silloin ei saa virtaa sitä siellä pihalle, mutta että jos sulla on siellä käytössä joku kaukosäädin tai muu, niin ei se tarvi virtaa kuin ihan minimaalisen määrän siellä. Mutta se muuten on myöskin näin, että jos sulla on tässä joku kaukosäädin näin, niin ne patterit tulevat sinne tällä tavalla vierekkäin, että tämä on niin kuin se yksi. Ja sitten se toinen kytketään sinne niin kuin näin, niin kuin toisinpäin omalla tavallaan näin täällä. Et ne ei ole niin, ne on siellä tällainen. Ne on siellä tällä tavalla, mutta ne ei ole aina peräkkäin siellä. Et jos periaatteessa kaukosäätiön malli on semmoinen, että sinne ei saa niitä peräkkäin tällainen, mutta sehän toimii näin, että tosta sitten on johto tänne. Ja tossa on plussa, tässä on miinus. Ja tästä esimerkkinä näin, että jos olisi tämmöinen, tossa on plussa, tässä on miinus, niin että jos nämä olisivat olleet kaikki tavallisia 1,5 voltin paristoja, jonka R siis on vaikkapa 0,2 ohmia, niin täällä nämä olisivat sitten olleet näin, että 4,5 volttia ja 0,6 ohmia olisi ollut tässä. Se lopulliset arvot tässä. Saatiin tuossa jännitettä saatiin nostettua kolminkertaiseksi, mutta R siis myös kolminkertaistui. Ja okei, no sattumalta tämä sama juttu tässä sitten on näin. Tuossa E1, 2, 3, kaikki tuolla 1,5 volttia. Lopputuloksena on 4,5 volttia täällä. On näin.
No, sitten tässä on tuo sama esimerkki kuin äsken tuossa, että tuossa on E1, E2, E3. Kaikki tuossa on 1,5 volttia. Lopputuloksena on 4,5 volttia ja jokaisen toi sitten täällä sisäresistanssi 1,45 ohmia, toi ja toi. On tässä, tässä ja tossa. Loppujen lopuksi tossa. Niin se muuten on näin, että sähköopissa ei ole mitään väliä, että missä järjestyksessä täällä on nämä asiat. E1 ja R, E2, R, niin silti tässä ne kolme ovat kaikki täällä sarjassa. R1, siis R2, R3 tossa. Että ne vois piirtää periaatteessa näin, että 3 kappaletta E:tä peräkkäin, 3 kappaletta R:ää peräkkäin ja sitten laskee noin. Se on tämmönen homma. Nooni. Sitten tässä käytiin vähän sivutteen tätä asiaa läpi tuossa jo, että jos meillä on tuossa joku virtapiiri, ei mitään väliä mikä, niin että se napajännite, mikä siinä oli toi U, niin on joku, vaikkapa 1,5 volttia tai 9, sillä ei mitään väliä mikä se on. Niin jos siellä on joku vastus R1 tossa, näin täällä toi, näin, niin virtapiiri tossa on suljettu, virtaa menee näin täällä, niin oli tosiasia, jos meillä kulkee virtaa tossa, tämä I, se on myös tossa, niin tähän yli jää joku jännite U1. Niin se oli vähän niin kuin totta, että mikä täällä sitten on tämä E, niin se on vähän niin kuin pakko olla näin, että jostakin pitää tehdä joku vähennyslasku, on näin. Eli se, mikä siellä sitten on mitattavissa sen plussan ja miinuksen yli, on näin, että siitä itse lähdejännitteestä mitataan toi UR, siis mikä jää sen yli. Taas semmoinen homma, että sitä siinä ei pysty periaatteessa mittaamaan. Mutta sitten näin, että toi U on R kertaa I, niin se muuttui tossa. Eli se napajännite on lähdejännite miinus virta kertaa toi R sis oli on tuolla. Eli tällä pystyisi periaatteessa laskemaan sitten tämän ohmiluvun, mikä on tässä, se pieni luku, mikä tulee sitten näin. No entäpä sitten semmoinen tilanne, että jos virtapiirissä, niin 2 vaihtoehtoa, jos ei ole kuormitusta, eli ei ole mitään täällä, se vaan tässä on niin kuin patteri ihan tässä näin, niin silloin napajännite oli sama kuin lähdejännite, niin silloin tässä, eli U oli sama kuin E, on näin. No sitten tässä, että toinen vaihtoehto, jos jännitelähde tai patteri tuolla, se joutuu oikosulkuun, niin silloin U on silloin 0 volttia. 0 volttia. Eli silloin periaatteessa tästä näin, silloin tosta on päässyt johto tänne, niin silloin se on niin kuin 0. Niin sitten tässä käy niin kuin semmoinen homma, että kaikki virta, mikä siellä sitten on, tai energia, no joo, virta loppujen lopuksi kulkee periaatteessa sitten tästä tämän läpi tuolla, ja silloin on kysymys oikosulku, ja on sitten oikosulkuvirta, mikä sitten on siellä kyseessä, niin se on suhteellisen iso, ja se patteri siinä sitten on joku tämmöinen perus 1,5 voltin patteri näin, niin kyllä se hajoaa sitten siinä viimeistään niin kuin 10 sekunnin päästä, jos se on kaikki virta menee läpi siellä, on näin. Jos on auton akku kyseessä, niin kuin äsken puhuttiin, siihen päätyy siihen auton akkuun tuolla, niin siihen päätyy joku kiintoavain tai joku muu työkalu tuohon päälle näin, niin kaikki voitaisiin päästä läpi menemään. Tuolta pääsee menemään virta niin kuin näin läpi tuolla, niin ei ole enää niin kuin akku entisellään. Kyllä se niin kuin menee siinä. Syttyy palaamaan. Lämpeää ainakin. Tapahtuu jotain. Kyllä. No niin. Sitten tuossa itse konkreettinen laskuesimerkki täällä. Ja meillä on tässä joku tämmöinen akku, minkä lähdejännite oli 48 volttia. Tuolla. Näin. Ja sitten tuossa R sis on 0,4 volttia ohmia. Ja siellä on joku kuormitus
33 ohmia sitten päällä. Ja laskemme tästä sitten näin, että sen napajännitteen, eli miten monta volttia se pienenee, kun tämä laitetaan siihen kuormaksi, sekä sitten virta. Okei, no, taas sama juttu. Että vaikka tämä akku tässä on vähän niin kuin oma yksikkönsä, niin silti siellä on se R-sis olemassa. Niin se on sarjakytketty tämän kuormitusvastussin kanssa R1 33 ohmia kanssa. Näin. Joten kokonaisvastus R on R-sis plus R1 tulee tossa 0,4 plus 33, 33,4 ohmia on tossa. Olisi näin. No, jännite tuossa on tiedossa tuolla, niin noin tuohon laskin mukaan. Eli tuossa I on huom E jaettuna R:llä. Se oli ohmilain mukaan U jaettuna R:llä, mutta ei sillä ole mitään väliä, että mikä se kirjain on, kunhan tuossa tehdään näin 48 jaettuna sitten millä. 33,4 oli se kokonaisvastus ja tulee 1,44 pyöreästi amperia, mikä menee täällä. Se menee tämän läpi, se menee tämän läpi ja se menee tämän läpi täällä. Homma niin kuin toimii. Okei, no miten monta volttia sitten on mitattavissa sen navoista, eli täältä tosta tänne, niin oli se kaava. U on se lähtökohta 48 volttia miinustetaan. Lähdetään miinustamaan. Se virta 1,44 sitten kertaa se R-sis 0,4 ohmia on tossa, niin tuli näin 47 jotain, niin huomataan näin, että ei se kauhean paljon sitten siinä kyllä vähentynyt. 0,58. Eli tehdään näin, että 48 miinus ans. Laskimme tämä painike antaa sen vastauksen, mikä äsken oli. 0,576, tuossa 58 pyöristettynä on näin. Kun kytkettiin 33 ohminen kuormavirtapiiriin. Okei, no entäs sitten? Jos käy semmoinen sattumus, että tulee oikkari tästä, tämä tässä niin unohdetaan näin, niin tulee suoraan tosta, tulee johto tänne. On kysymys oikosulusta, laskemme oikosulkuvirran. On näin. I on E jaettuna R-sis. Tämä on siellä olemassa, niin kuin toikin, 48 jaettuna millä 0,4 ja tulee ihan hirvittävät luvut, niin se varmaan olisi voimassa tämä 120 amperia, niin ajatellaanpa näin, että tämä olisi joku suhteellisen tehokas joku akku, mikä olisi vaikka painaisi 2-3 kiloa sitten siinä niin kuin näin, niin johonkin laitteeseen, mikä ikinä onkaan näin, niin siinä menisi hetken aikaa toi virta, niin kyllä tuommoinen polttaa poikki jo aika paksunkin johdon. Siis mä meinaan nyt, jos sulla on joku siinä tämmöinen tavallinen pikkusähköjohto, niin lämpee. Mutta taas sama juttu. Ei se ole siinä voimassa koko ajan. Se on siinä ehkä joku 0,1 sekuntia, kunnes se pienenee nollaa kohden. Ja tuho tulee aikaiseksi sitten silloin. On näin. Jaha, jopa sattus. Tässähän se onkin. Eli jos olisi tullut oikkari täällä, tuossa mennään näin, ja se on tässä I-alaindeksi 0, on näin. Suoraan tuossa plussasta miinukseen tulee näin. No, on tämmöinen yksi tosiasia, että jotkut opiskelijat, niin kuin minäkin, muistan kyllä sen, että minä luulin näin, että kun puhuttiin oikosulkuvirrasta, niin laitanpa sitten yleismittarin tähän näin. Tähän virtamittari näin tuolla ja se tänne ja tonne. Ei missään nimessä voi laittaa. Siinä tulee sama homma. Silloin se oikosulkuvirta, mikä siinä on, menee ton mittarin läpi, niin oikosulkuvirtaa ei koskaan mitata mitenkään suoraan. Ei ole niin kuin mahdollinen juttu. Siinä hajoaa se mittari, siinä hajoaa se
se akku voi, siellä voi tulla silmille jotakin, mittari voi posahtaa käsille, silmille, syttyy palamaan johto, ääritapauksessa, jos on niin kuin todella kova virra kyseessä, joku autoakku tämmöinen homma on niin kuin näin, niin ei ole niin kuin mitenkään tommoinen homma. Niin sama juttu, mutta miten se sähköasennuksissa tehtävä oikosulkuvirtamittaus sitten toimii? Sekin tehdään epäsuoralla mittauksella. Se tekee sinne kuormituskokeen, joka on semmoisen pienen mittaus- ja laskutoimituksen tuloksena. Se antaa siellä, kun jännite on tiedossa, niin se käyttöönottomittari niin antaa meille siellä sen ohmimäärän sekä ampeerimäärän, niin se tekee siellä kuormituskokeen. On näin. Mutta taas sama homma. Se ei ole ihan nyt ehkä sama juttu, mikä tässä on kyseessä, mutta pointti on se, että ei näin. Noin. Sitten tossa, että on sitten semmosia kohteita, missä, niin no joo se, ehkäpä se, että missä oikosulku on käytössä, niin tavallinen puikkohitsauskone on siinä, oikosulku on siinä se homma, miltä virta niin kuin sitten, mutta siinä ne johdin poikkipinta-alat on hirvittävän isot, niin siinä ei tule mitään niin kuin tuhoa, kun se tehdään niin kuin tahallaan. Se on niin kuin tehty sitä varten. Okei, no niin. Saarna ohi. Ja noin. Sitten päästään tossa, otan tämän tästä tonne, jemmaan näin, niin tämä kuormituskuva juttu. Niin, jos se nyt sitten tarvii sit selvittää se meidän toi lähdejännite ja oikosulkuvirta ja lopputuloksena se RSIS, niin silloin siellä tehdään kuormituskoe. Niin on olemassa semmoinen juttu, siis jos sä oot opiskellut matematiikkaa joskus, niin on olemassa suoran yhtälö, niin se on periaatteessa tossa meillä niin kuin olemassa. Niin se on niin kuin näin, että silloin siellä matematiikassa on kysymys A ja B ja X. Sillä ei ole mitään, niin ei mitäänkään poikkea tässä. Tässä on vain eri kirjaimet, on näin. Niin jossain kohtaa se homma niin kuin leikkaa tämän X-akselin, joka tässä on virta, Y-akseli, joka mulla on tässä jännite, niin homma on täysin ok, jos me ollaan niin kuin tällä alueella täällä. Niin kuin, ei ihan täällä, jossakin niin kuin tästä, niin kuin tosta, tästä ja tuolta. Homma niin kuin toimii jo hyvin niin kuin näin. Että tässäkin niin kuin näin, tossakin, että jos tosta tekisi näin, että tuolta tulisi joku arvo jollakin tällä arvolla, niin kuin tossakin olisi näin ja näin, täällä tehdään näitä, niin kuin X- ja Y-luvut. Tuo suoraan yhtälön, kun laittaisi niin kuin ne. Eli tässä voidaan tehdä tämmöinen niin kuin tosiasia, että tässäkin, mitä suurempi jännite, niin silloin sen pienempi se virta. Ja mitä pienempi jännite, se suurempi virta on kyseessä niin näin. Kunnes jännite päätyy nollaan, on näin, niin silloin meillä on sitten näin, että on kysymys oikoslusta, ja tässä toi luku täällä on joku X ampeeria, on näin. Niin sitä ei pysty mitenkään muuten tekemään kuin tällä. Näin. Tai toisaalta lähdejännite tuolla, eli silloin kun virta on nolla, jos virta on nolla, se on tässä, niin silloin se patteri on tässä niin kuin pöydällä, tai akku tässä näin, niin ei ole mitään lamppuja kytketty, mitään vastusta kytketty, siinä mitään. Niin virta silloin on nolla, niin silloin lähdejännite on sama kuin napäänite on tossa. Kaksi asiaa, toi ja toi on näin. Nooni, ja mulla on tässä sitten tehty esimerkki siitä asiasta, eli mulla on tässä joku kuormituskoe, tässä on tehty joku akku, tässä näin, ja mulla on tässä sitten tehty näin, että on mitattu. Eli olisiko mulla tässä semmoista kuvaa, että niin, on tehty 3 kappaletta mittauksia, on mitattu napajännite ja virta, niin kuin ensimmäinen mittaus, sitten vaihdettu vastusta, joku siis vastusarvoltaan pienempi R2,
niin jännite vähän pieneni, virta vähän kasvoi. Ja sitten vielä pienempi vastus tuolla. Ja taas pieneni napajännite ja suureni virta. Niin ne on muista tässä merkattu näin. Eli sen ensimmäisen mittauksen napajännite oli 93,8, näin. Ja virta 0,72. Sähkö pois päältä, uusi vastus. Jännite pieneni hieman, virta kasvoi tosi paljon. Sitten tuossa virta taas, jännite pieneni ja virta taas kasvoi täällä. Niin niistä tulee suora, on näin. Niistä ei tule välttämättä aivan täsmälleen suora, mutta siitä tulee kuitenkin tämmöinen, mikä menee alaspäin näin. Tässä on näin tuolla. Mittauspisteet tuossa, 1., 2., 3. Ja sitten tässä on tehty näin, että tuosta noin viivotin kätteen ja tuolta viivottimella vedetään tosta. Sitten täältä, että nähdään näin. Oikosulkuvirta 0 kohdasta, tässä on mitattu täällä. Jos menisi oikosulkuun, niin 18,2 ampere olisi siellä. Ja sitten tuolla, että lähdejännite 97,6, jos kuormitusta ei olisi lainkaan. Eli periaatteessa näin, että jos tämmöistä listausta tässä jatkaisi tänne päin eteenpäin näin, niin päästäisiin loppujen lopuksi tänne. Ylöspäin päästäisiin tänne. Mutta jos sitä jatkaisi tänne eteenpäin näin, vaikka tekisi semmoisen mittauspiste olisi jossakin tässä, täällä näin, niin se akku kuluisi vaikka puoleen siinä mittaushetkellä, niin se ei enää myöskään silloin anna sitä oikeaa arvoa, on näin. Tässä on hyvä esimerkki, miten fysiikka ja matematiikka yhdistyy tässäkin asiassa. Kyllä näin. Se olisi niin kuin tossa, näin. Sitten tuossa seuraava sivu. Voitte mennä tuossa tehtävien kimppuun. Ne on kaikki samanlaisia, mitä tuossa sitten on käyty tässä niin kuin teoriaosuudessa. Moro! Näin, sitten tästä jatketaan vielä ja jännitelähteiden toi sarjakytkentä oli jo. Ja toinen vaihtoehto on jännitelähteiden rinnankytkentä, totta kai tässä. Niin se on vähän niin kuin vastakkainen homma, mitä oli se jännitelähteiden tuossa sarjakytkennässä. Eli rinnankytkennässä totta kai on näin, että tässä plussat täällä on samalla puolella ja täällä miinukset täällä samalla puolella. Jos joku niistä olisi toisinpäin, ei käy. On kysymys oikosulusta silloin myöskin näin, ei niin kuin toimi. Niin käykin tämmöinen homma, että silloin tämä kokonaislähdejännite on sama, mitä yksittäisen jännitelähteen oli. Samanlaisia pitää laittaa rinnan. Tämä ei voi olla 1,5 ja 9 ja 12, ei, vaan pitää olla samanlaisia, huomatkaa se. Niin silloin se lopullinen E tai U, mikä täällä onkaan näin sitten mitattavissa, niin se on sitten sama. Että jos tämä on vaikka näin, tämä on 1,5, 1,5, niin se lopullinen on myöskin sama 1,5, niin kuin se on tuolla, niin kuin näin, ei tuossa näin. Mutta se lopullinen sisäinen resistanssi tulee olemaan taas sama juttu. Riippumatta miten tässä on nämä, niin tässä on 3 kappaletta vastuksia rinnan kytkettynä, niin silloin se R-sis, mikä näin on sillä vastuksien rinnan kytkennän kaavalla 1 jaettuna kaavalla on näin. Eli tässä on niin kuin omalla tavallaan niin kuin helpompi tämä juttu, mutta tässä onkin tämä näin. Ehkä joidenkin mielestä hankalan näköinen kaava, mutta no joo, on tai ei. Sitten tässä on näin, eli tuolla niin, jos oli siis 1,5 volttia 3 kappaletta tässä, niin loppujen lopuksi siitä tulee toi. On näin. Sitten tuossa
pikku tekoälyhomma, vähän ryhmätyötä. Voitte koittaa toimiksi tämmöinen hauskaa, että tämmöinen voi toimia tuossa. Pikku esitelmä, kaikki tykkää pitää esitelmiä. Joo. No joo, tässä muitakin täällä. Tekoäly on sun koulukaveri tänään. No joo, sitten mennään itse konkreettiseen asiaan. Ja tässä on näin, että mulla on tuolla, eli kaikki jännitteet on 9-volttisia, ja sitten toi sisäinen kaikissa on 2,75 on näin. Niin mikä on mikä tässä on niin ne lopulliset arvot sitten tossa, niin, mä otan tästä nyt sitten täältä tämän laskimen tähän, niin tässä ei tarvitse laskea mitään sen lopullisen jännitteen. Eli jos ne oli kaikki rinnan kytkettynä, niin se on sitten 9 volttia tossa. Ja sitten se lopullinen RSIS, niin mä teen se nyt näin. Tämä tehtiin vastuullisen rinnankytkennän hommassa 1000 kertaa 1 jaettuna. Sitten 2,75 kursoria tonne päin plus jakohomma 1 jaettuna 2,75 toi plus 1 jaettuna 2,75 on 0,92 pyöristettynä olisi tuossa. No, olisi voinut käyttää sitä harvon käytössä ollutta kaavaa, jos vastuksia on saman suuruisia rinnakkain 3 kappaletta, niin olisi jakanut tuon suoraan 3, niin 2,75 jaettuna 3 on sama luku 0,92. Näin. Noin. Ja nyt sitten tästä taas tehtävän kimppuun tässä, niin tässäkin oli näin, että tässä oli omat tehtävät sarjakytkennälle ja rinnankytkennälle. Teette sitten niitä siinä. Kaikki nämäkin tehtävät tässä ovat suunnilleen samanlaisia, mitä oli sitten siinä esimerkeissä. Olisi tossa ja täällä on tämmönen. Vaikka tähän kakkostehtävään pikku vinkki, että tässä lasketaan niin kuin sitten on muuta sen äskeisen esimerkin mukainen juttu täällä, niin kuin näin, että tämä muuttuu nämä luvut täällä hieman. Ja sitten tässä lasketaan sitten se toi RSIS, ei kun toi napajännite oli tossa. Noin, ja sitten tässä voitte mennä taas tämän osion tehtävien kimppuun, ja siinä oli näin, että oli omat tehtävät sille äskeiselle kappaselle ja sitten omat tehtävät tälle rinnankytkennälle. Ja kaikki nämä vähän toimivat samalla tavalla tässä niin kuin näin. Ja tähän kakkostehtävän ehkä pikku vinkki siinä, että huomataan näin, että vaikka täällä on tämä toi tossa näin, että tässä, että S1 on kytketty väärin, ja sitten tämä laittaa kiinni tosta, niin tulee oikkari, niin voitte laskea sitten siinä niitä virtoja. Että pitää laskea tästä ensiksi toi RSIS, mikä näistä 3 sitten muodostuu, ja E, mikä näistä 3 sitten muodostuu. Että semmonen. Moro.